Valtteri Parviainen OLS. Maali kuningas. Nyt heitit pahaa. Peter Kotilainen. Miro Lehtinen. Peter Kotilainen. Klassikin Johansson. Se on Raikamo. Jarkko Nurmela. Henri Johansson. Siellä on Mikko Kailiala ja Roni Laasonen. Walter Malberg. Mä oon niin kauan tahkonut divaria, että nyt laitot kyllä pahan, mutta... Jani Lehtoniemi. Ja meidän jengissä toi Makkosen Janne, videomies. Eino Pössu. Jani Lehtoniemi. Peter Kotilainen. Markus Markkula. Siinäkin voi olla kyllä Peter Kotilainen vahvoilla, tai sitten laitetaan sinne muitakin koskia, pääkaupunkiseudun ihmisiä. Olisiko Mika Kohonen? Sanotaan Mikko Kailiala. Mister Pistepörssi on... No se menkö tuonne legendalle, eli Mika Kohoselle. Mennään perinteisellä, Sami Koski. Mä sanon sitten Mikko Kohonen. Lassi Vänttinen. Sama mies, Jarkko Nurmela. Tyhmä sanoo, mutta kai toi Kohonen sen voittaa. Sami Koski. Jaska Juselius nyt ensimmäisenä. Järven Mikke. Kovin pelaa. No toi Harri Forster jotenkin paluu, että se on varmaan... Hashtag kovin, hashtag Mika Kohonen. Niemelän Petri. No kyllä se tonne KV-leiriin menee Pontiaisen Kimmolla. Hashtag Nupi 69. Veli Peltonen. Hullu Hoikkanen. Sillä on paksummat pohkeet kuin itsellä reidet. Kovin pelaaja. Kyllä täytyy Ville Martti Laine, TPS. Risto Töllikki. Kyllä me nyt täytyy kunnioittaa, kun siellä on esimerkiksi just Mikke Järvi, ketä saanut tuossa maajoukkuessa myöskin niin seurata sivusta, niin kyllä täytyy hattua nostaa, että siinä jaksaa edelleenkin tehdä töitä, ja se on kyllä ehkä semmoinen oikein niin taisteluruumillista. No, sanotaan näin, että Stenfors on kyllä meidän joukkueesta aika kova raastaja, että se kyllä menee tilanteisiin rintarottingilla.